No niin, se olisi Movex tässä taas. Terve ja tervetuloa tämän Anthem-videon pariin. Tässä videossa meillä olisi viimeinen, onko tämä tosiaan viimeinen tehtävä? Sä oot tämän tehnyt, niin se oli viimeinen tämä päätarinan tehtävä. Joo. Viimeinen tarinan tehtävä. Niin, viimeinen tarinan tehtävä. Eli nyt te siellä, jotka ette halua niinku spoilia tästä, niin älkää katsoko tätä pidemmälle. Joo, ei sen pitemmittä puheitta, jutellahan vaan Halukille ja mennään katsomaan. Ja mulla on muuten rangeri käytössä. Onko sä invannut mua vielä? En, mutta sun pitää invata mut ennen. Ai, mun pitää invata sut ensin. No mennäänpäs se on nyt ihan väärin. Joo. Just mennään launchpain kautta, koska muuten ei päästä. No niin, elikkäs mennään juttelemaan. Tää nyt on CH:n lobby tavallaan se, mutta ei se mitään. Return home, Heart of Rage. By selecting OK, you begin your final journey into Heart of Rage. You'll be unable to return to Fort Taris until you succeeded. Good luck, freelancer. Siitä OK. Elikäs, se on tehnyt jonkinnäköisen kapulajutun. Oh! Dawn Shield. Siisti näköinen. Amazing. He did it. Yeah. Where's yours? You'll need a dawn shield too. Halleck's not taking his javelin into the storm with you. No. Nope. The Strider withstood the storm last time. I will make sure she does it again. Halukista tuli hieno äi. What's gonna happen when I hear the anthem? What if I lose myself? You won't. Strong alone, stronger together, right? Ah. Who told you that? Come on, there's no time to waste. The Dominion's already on the march. Tosi hieno tarina siis. On ollut tähän asti ja vielä lisää. Come on, freelancer. Muita tehtäviä. Ja toivottavasti ne päivittää tähän, että tähän tulee niinku isompi level cappi ja näin päin pois. Lisää tehtäviä myöhemmin. Jep. Koska muuten tää on ehkä vähän turhan lyhyt omasta mielestä tällaiseksi peliksi kuitenkin, että tavallaan se eri asia, että olisi niinku Metro tai tollanen, niinku, että ne on niinku... Tää on enemmän semmoinen, että tätä voi pelata niinku pidempään tavallaan. Niin. Aikaisemmin. Okay. As far as I can take us before the Strider gets ripped to shreds. I'm fine. Get ready. Feijää vähän jännittää. It wasn't this bad before. No, it wasn't. Could be the heart of Razor's growing. Could be the monitor messing with the cenotaph. Whoa. Words are crazy. Watch the rip stream out there. You already met the wildlife. Watch. Niin joo, sullakaan ei ole tämä nyt. Sulle ei näyttää video tässä. The updraft from the lava will mess with your thrusters. Just push through as fast as you can. Mä täällä pyörin täällä Fortis. Joo. Tassin Sentinels, I think. They're hours away. It's just us in the Dominion now. Good. Tassinin Sentinels. It's a freelancer job. Always has been. Ready, Javelin One? Ready when you are. Ready, Javelin One. Nyt ollaan Javelin ykkösiä, oh jee. Nyt kick some ass. Ihan Windows, toi USB-juttu. Joku USB-paikka siellä vähän. Mä saan invattua sut tosta noin. Tuliko invi? Noin. Ja tota, miksi mä voin launch... Eikö niin niin? Mulla ei oo vieläkään launchia. Lataako sulla taas jotenkin tätä? Miksi mä voin launchia? Already. Kato, mun pitää vaihtaa. Täällä on jotenkin change mission. Mihinäs täällä on se missioni, mitä me haetaan? Tuolla ihan ylhäällä, katoppas vaan. No niin, nyt koitappas. No niin, ne oli jotenkin tehnyt tähän tällaisen varmistuksen. Ja ei saada Grandmasteria, kun mä en oo 30 vielä, mutta ihan lähellä ollaan. Jep. Tämän jälkeen sä saat. No mutta kun en mä tuu 30 levua. En mä tiedä, siis mulle no. Tuli silti ilmoitus, että Grandmaster kuunnota. Joo. No niin, nyt ollaan täällä. Tosiaan vaikka on SSD:llä, niin nuo loading screenit on järkyttävän pitkiä. Se on... Ne ja tää servu, kun saa korjattua, niin...
Ja lisättyä juttuja, jaa. Niin sä oot tosiaan kolussus. Sä näytet tommoselle kunnon laavablogilta tässä, mutta ei vitsi, mun olisi pitänyt pitää paussi tuossa. Mä lennän täällä pitkällä jo. No niin, minäkin lennän, mutta kun mua on ylikuumennuin. Pääsen tähän. Nyt menee kauan aikaa vaan, että loppuu tuo kuumentuminen. Hei, tää on tuttu paikka, tässä aloitettiin. Tää on se sama. Niin, Heart of Rage. Niin. Heart of Rage. Aivan. Elikkä viime tota Anthem-videossa oltiin vähän samassa paikassa, että... Aivan, nythän mä muistan. Kuka siinä puhuu? Monitori. Aivan monitori, aivan. Flak-turre. Täällä on näitä monitorin joukkoja. Osoin. Tai sillä on toi sieldi. Oh, siinä on, jaa, siinä on tommonen protegi. Ollaan parissa. Joo. Se mä oon huomannut tästä pelistä, että mitä klassia ikinä pelaakaan, niin koko ajan käytännössä pitää olla liikkeessä. Sori katsojille tuo Windowsin tai USB-ään, se ei kuulu meikäläisiin. Kuuliko kaikki? En mä saa challengeen kompletti. No nice. Tuossa on jotain paskakamaa. Tulee lisää paukkoja tai sniperi syö näitä niin paljon. Jää sinne päin. Jää, mä oon ylikuumentunut. Niin, mä menin tuosta laavasta. No niin, hienosti ajateltu. Tää niin paljon lämpöä kuitenkaan kestä tää puku, että... On kyllä kaiken kaikkiaan mielenkiintoinen peli, sillä lailla mukavan futuristinen. Ja silleen niinku... Älä sitten jätä portin tälle puolelle, koska mä jäin viimeksi. Ei nyt, mä jäin taas. Mä pääsin on. Tää on se sama, eikö... Ash Titan. Joo, mutta mä jäin taas tänne toiselle puolelle. Milläs? Mä pääsen pois edelleen maissa. Ai sitten pääsit. Oi, no niin, nyt se transporttaa. Joo, no niin. Kiva, pikku bugia löyty. Oi niin, kun tulo tuota palleroa, niin siinä on hyvä kontrollia. Mä oon huomannut, kun mä oon näitä kaikkia titaneita. Mä silloin, kun sä afkasit siitä, mä siinä yhdessä vaiheessa vedin sitä titania uudestaan, se 1v1 sitä vastaan, niin mä sain sen. Meni vaan yli kauan, mutta siinä oppii miten näitä vastaan pitää taistella. Liikkua paljon ja niin jo. Jos on kolossus, niin kilpeä todella paljon. Ja oikeassa kohtaa, kun tekee ultimate, niin se on myös. Tuolta pitää väistää mennä jonkun taakse, kun se tekee tuon laseri. Pitää olla sopivan lähellä. Ihan joku laseri tai selkää. Niin. Ja kun tekee tuon, niin sitten vaan niin äkkiä pois, kun vaan mahdollista. Kaikki on väistettävissä. Aika lailla, paitsi sitten, kun se rupee riehuun ihan kunnolla. Kyllä siinäkin, kun sä oot tarpeeksi kaukana, se ei osu sun. Millään tavalla. Jaha, tuo. Tästä... Ei vitsi, mä oon ylikuumentu. Jaha, nyt mä oon maissa jossain takana taas. Mistä mä menin edes? I'm broken. Tiedän, mitenkä mä hyppäsin tuosta välistä jotenkin tänne. Siinä ei noita räjähtäjä. Se aika lovi. Sinne käteen. Jaa, siinä tuli pallero suoraan. No, sitä pitää ampua aina kun noita palavia kohtia. Wow. Ei, sieltä tuli kaksi palloa suoraan päin seuraavan kerran kun näkyy. Noi granaatit on tällä vähän huonoja tuota vastaan. Ihan nyt sais ampua selkehän kun vaan pääsi. Eikö jaa? Oliko tällä seljässä? Mutta ainakin siinä etupuolella mahaan, kun saa ammuttua sivusta, niin joo, selkään kattamaan aikaa, kun se on talansa. No, nyt tuo näitä. Näin vaan äkkiä kauas. Sitten se tekee nuota. Ja USB taas. Ei välitetä siitä. Mitä ottaa havokkia? Eiku mikä tää on? Onko sitä ees havokki? Tässä on ihan paljon paukkoja. Blaser tulo. Eiku mitä se tekee? Ei kun nuota. Rinkuloota. Ai mitä, mä kyllä sain väistettyä. Ui, no nuotapalloja en saanut, nyt mä oon lovi. Ne se on oma maa.
mä oon ostanut. Juu. Mitä se tekee? Laaseri. Laaseri. Tuosko se tekee laaserimen vaikka, että se on kaikista heikoimmillaan? Koska mun mielestä sinne tekee ihan eniten lämää. Selkään tekee eniten damaa. Niin, mut silloin kannattaa, jos on ultimate, niin se kannattaa silloin käyttää. Mä just käytin tohon ultimate. Joo. Se on aika lovio. Ai itse. Mä oon taas lovi. Nyt se rupee rampake, eli kaikki niin suojaa vaan. Kaikki suojaa vaan. Tekee itsemurha kamikaseen. Sinne meni. Ui, masterworkki. Nää pikkiä vaan. Eka epikki tästä missioista. Nice. Epikki, niin masterwork, niin. Menee sen kanssa. Mä ajattelinkin, että sä varmaan sanot väärin. mulla oli epikki. Jaa, siinä on semmonen. Onks sillä, joo, sillä on vielä sieltä, niin se ei jäädy vielä. Oho, tää on kyllä ihan sairaan hyvä tää kivääri, mutta ei tälle niin hyvä. Siinä on kyllä jäädyttää aina välillä. Oooo, kyllä on. Mulla olis ultiva, ei me jäädy. Kuoli vissiin siihen, joo. Sniperin on sisää paukkuja. Mä sanoin, että toi jätkä, jolla on toi liekin heitin, tulee katumaan sitä, koska täällä pitää olla niin paljon väliä, että... Niin jää. Ei oikein. Jaha, semmonen. Mä ulti meni mun melee. Jaha. Joo, mä vedän varmaan ullin tässä kohtaa vaan. Se kerkee latautua seuraavaan. Joo, mä sanoin, että sulla kerkee seuraavassa latautua se 2-3 kertaa. Jaa, se on sulla on vähän pidempää taistoa. Joo. Ja niin, tässä pitää olla tän alueella, niin jo. Ei nyt pitää vaan puolustaa. Vai ylhäällä on paljon porukkaa. Jaa, nyt se mennään missä. Ei, mä oon jää! Tuolla joo. Siellä on tommonen brute juttu. Ei jumala, tää toinen kolossus tuli mun eteen justiis. Joo, se on persiistä, kun se ei toimi sillä lailla. Fee. Fee. Mikä fee? Fee. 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 Tulkupaa peppu. Täällä voi jo lentää. Juu, mut mä... Tää on pitkä. Wow, siihen tuli brute. Ai ei, mun osu suoraan seinään. Siitä niin, siitä ja... Brutet ei oo paha. Jaa, tässä on relikkisysteemejä. Eikö vaan? Joo. Niin, tuolla on. Mä menen keräilemään niitä. Mä täällä maassa vaan on. Mulla on sopivin gearikin käytännöstä. Oi oi oi. Täällä tulla töks. Pitäis osata vaan vielä lentää. Eikö näitä kolme voinut kerralla vielä? Mene stormin kakkaat siitä. Nyt tulee sitten paljon porukkaa. Joo, nyt tää varmaan alkaa vähän. Vai menisiköhän tää nopeampaa, kun näitä vaan kerää nopeaa, niin niitä vihuja ei kerkeä tulla niin paljon. Ei, kun tää tulee tää air support. Ainakin tää on. Mihin ne niitä on lisää? Ne pitää varmaan tappaa kaikki ennen kuin tulo lisää. Tuon tämän. Oho, jaa, mulla oli sniper. Tämme sieltin sisälle, kun tulo, niin tekee enemmän lämäkes. Mä se tää oli se lämäkes. Lämäkes sieltä. Ja siinäkin tommonen Ash-Valkyrie. Kyllä on muuten lössiä. Niin on. Muutama vihu. Uskoin jo. On aika hyvä kolustukselle ehkä tämä tehtävä kuitenkin. Tai tää koko... Vaikuttaa niin siihen. Jep. Mulla on taas ulti, mä otan vaan. Mä käytän. Oho. Nopeuttaa sitten kuitenkin. Oho. Paukut on koko ajan täynnä. Minkäs se karkaa enää? Yhtään karkaa.
Et karkaa! Ui, sinne meni kompot kehiin, noin. No kompot tekee kyllä lämää niin paljon kuin saa vaan tehty. Tätä unkon mun kakka. Nyt tuliko niitä lisää niitä nyt? Ekkoja. Tulee. No niin, ihan siinä. Why is the door shut? Monitori siellä sisällä. Ei saa spoilata. Furies! The Guardians! Guardians of the Galaxy. Don't give up, do they? No nää on helppoja. Toisen on alhaalla ihan just toisella. Sieltä ja toisella. Jaa, ei se kuollutkaan ihan vielä. Mutta tuo sieltä, sen ei voi vissiin iskeä silloin lämää, kun siinä toi. Meni. Vai voit? Vai, ne on siitä. Joo. Mä oon kyllä lovin, mitä mä hypin tässä? No, tässä on kyllä tärkeä hyppiä koko ajan. Voi, nyt ei voi iskeä edes paljon. Jaha. Boom, jäädy. Jos jäädyt. Joo, se tulee mun viereen, moikka! Ne hukki kaikki. Olisiko tuolla HP:tä? Onhan täällä. Sinne meni! Yes. Oi, toinen masterlörkki, kolmas! Mä sain kolmannen tästä. No, tehän täällä on oma mais. No tuo ei ollut niin paha, ei tässä voinut mennä maihin. No se on Stormi. Niin olisi nähnyt, miten me mentiin tuolla Grandmasterilla alas, no kun joo, oli se liekki. Tätä kankettiin. Joo, varmaan. Mieti, niin tähän meni se kolme. Se on kyllä aika... Grandmasterilla ja nolla. No se on aika paljon myös tuuria. Nyt on ollut tosi hyvää tuuria oletan, että... Piku katsii. Tämä ymmärrän kolossuksella tän kohdan, kun tää iskee tästä seinästä. Niin joo, rangerilla vetikään. Niin. Se mä uskoisin kolossukselta, mutta rangerilta tai interceptorilta. Joo, interceptori. No, mutta ne ajaa velin ja niillä on kato voimaa. Monitorin armori on kyllä sairaan nätti. On joo, siis monitorillakin on tosi hienosti se justiinsa minkä se oveni. Jep. Se olis kiva jos ne sais, mutta kun niitä ei saa, mutta eikö se? Ja tässä näkee me kaikki. Faye? Faye? Oh. You may have beat me here, but I am silencing the Cenotaph. Monitor, you piece of shit. What the? Wait. It's not here. Monitor's dead. No. Moro! Tää on paljon helpompi millä näyttää. Koska tää oli Grandmasterilla helppo. Me kuultiin vaan siihen, kun tässä bossissa on se, missä pitää hypätä maasta pois. Niin joo, silloin kun se iskee tuolla varmaan vai valtikalla. Ei vaan, kun se laittaa sellaisia punaisia tulipalloja lentää. Okei. Okay. Voi USB lopettaa. Sanoisin, että mun ei molemmissa jotain vikaa, kun se tekee tuota. Ota ulti. The monitor. Yes! You are finished. Nyt pois maasta. Niin joo, ne on vähän niinku Apexissa ne käytäntö. Joo. Nyt pitää leijua. Moro. Aha. Joo, siellä meni kaikki maihin. Ei yhtään paineita mulle ja mä oon kuumentuneena. Ei, se bossi lähti muualle. Okei. Okay. Ja niin, että sitä mennään vielä. Ei se osu vaikka mulla täällä tolpan päällä. Pitää leijua. Mä olin just jossain vieressä. Mä viimeksi olin tämän tolpan päällä ja... Joo. Mä olin onneksi vielä lennos siinä kohtaa. Tei toi loho vaikee toi puolet HP:tä suunnille. Niin, siihen tehtiin kyllä... Se on aika heikko. Yllättävän heikko. Se taas tekee tosi paljon damagea kanssa. Niin, no juu. Vähän hienon näköisiä nuo laavasysteemi. Niin on. Mutta... Ei kannata mennä liian lähellä. Joo, ei varmaan. Ei kannata mennä tutkimaan.
Transport missionary. Jahas. Tää tulee tosi paljon pikkujärkkejä. Joo. New World. Sanos. Changing the art rage? The Storm, Cenotaph, and Monitor are all linked now. Hope she feels less through this acid. Moi! Jaa, nyt tulee pikku juttu. Musta toi muuten vettä vai myrkkyä, että on se vissiin vettä vai? Mä menin painoisin. Oho. Mä ihan vahingossa painoin teetä, että painaa C-tä eikä mene. Ei niin joo, nää on näitä elementaaleja, niitä ei kannata mennä haastamaan viereen. Siellä on oma maisu. Mä oon semmoista. Se oli minä. Tää mennään nyt ylikuumenen. USB. Ei se, se ei oo muhun iskenyt. Jaa, no okei. Älä edes sano. Ai, hei vitsin USB, aivan niinku se säätäis mun USB. Joku USB-slotti, jolla vähän paukkuu. Pitää selvittää tämän jälkeen. Oi oi juu! No niin, jaa mä menin niinku siitä heti main aikaa, et siinä sit. Niin kato, tässä oli tommonen elementtali vielä vieressä, niin sit toivetin mut loviksi ja sit elementtali finish. Mä tuun. Juu. Not yet, dammit. Not yet, dammit. On kyllä kova boss. Thank you very much. Hey, tell me he's weakened. The Cenotaph, its power is... out of control. Nyt paukkuja pitäis löytää lisää. Siellä löytyy ja... Looper shooter, hehehe. Nyt olis taas ultit onneksi valmiin. Täällä vielä paukkuja jos tuossa ja tuossa, vaikka kuinka paljon. Nyt on sitten varmaan täynnä, joo nyt on täynnä. Takasin. Ai se tulee takasin. Ei kun takasin sinne missä me oltiin. Ai kato joo. Mitenhän USB-paikka siellä? Mä otan tuon kortin lukin vasta. Yli kuulemme, laittaa vähän paussia. Joo, ei vissiin on... transportti missä. Vähän rätisoja paukku. Jep. Nytkö tää teleportti? Ei sen. Let's finish this. Haluatko ultimaatista? No siitä saat. Yes. Sähköpalloa. Oi, me saatiin kombo siihen. Mä sain finishattua kombo siihen. Oi. Osuin sen päähän yhdellä abilityllä. Ei vitsi mä... Missä kannattaa varoa maata. Joo. Mä menen tähän vähän ettei ylikuumene niin lataanto. Tai jäähdytä. Vaita sähkö nyt siihen ei tee... Mitä? Jaa. Kuoliko se muka jo? Ei. Jaha, Strideri. Haluk. Hei jumma. Haluk on hieno. Are you all right? Did you see that? Ne vastan. Faye was connected to the monitor. Cipher to cipher. She knows what to do. Niin joo. What's she doing? I don't know. Not great. Haluk. I'm doing better than you. Haluk. Never mind that. The anthem was interfering. I couldn't reach you. I have to get to that machine. I got you, Faye. Haluko hieno äijä? No time to lose. Oh. I can hear the anthem. What do we do? Dominion seals. To get you to the Cenotaph, I need to get closer to the anthem. Like the monitor did. Peloittava. Tulee iso fire. Run you can. You got this. What the heck? Aha.
Faye! No. Let go! Come back! It's beautiful. No, no, no. Mitä? Okay. I heard it. I heard it and I let it go. Faye. Hyvä, Faye. We did it. Ehkä. Nauraa. Ai, ai, ai. So what's next? Nothing. Nothing. You said one job. No, I didn't. You did. I was there. You were very clear. I mean, maybe I want to renegotiate. But more importantly, who's gonna fix my Strider? Our Strider. I think that's what he meant. I don't even doubt it. Well, I'll tell you what. You help me fix it. Then we'll talk. Yay! Very nice story. Return to the Heart of Rage achievement this outing. No niin, nyt päästään masterworkkeihin. No niin, nyt sitten lootia. Niin on, sä pääset näkemään, että mitä masterworkia sä sait. Taas tää Fist of Strahl. Joo, mä skippailen. No joo, mä en saanut mitään hyvää. Taas tää, mulla on nyt kolme masterworkia, sama kaksi. Jäätä yksi, kun tulee. Oh, nyt mulla on kolme Fist of Strahlia. No mutta sitten saa ainakin niistä katsoa, että mikä niistä on paras. No joo, mutta toi LMG on niin. Ainoa, mitä mä käytän noista. Nää siniset mä aina heitän suoraan salvakeen. Vaikka nekin voi olla toki ihan hyviä. Niin, no joo, sulla on jo. Mä käytän, mäkin voisin tehdä niin. Spark Beam, en meskään yli Spark Beamia ja Inferno, tämän mä voisin säästää. Mutta joo, se alkaisi olemaan vissiin, se vissiin loppu siihen, niin tämä tehtävä alkaisi olemaan, eikö loppunut? Okei, no ei sitten. Puolet videosta muuten. Loading screeni, näin. Ihan sitten. Mä en edes muista noita koreja. Eikö? Ihan sitten tulee krediittejä. Käytä. Joo, eikö nää oo? Joo, kyllä. No en mä tiedä katsoa, haluaako kukaan näitä nähdä, nämä saa katsottua varmasti jostain muualtakin, jos haluaa oikeesti nähdä pelintekijöitä ja musiikin ja näin, ei. Skipataan se siitä. Tälleen selvennykseksi, ne kaksi henkilöä, mitkä siinä alussa mainittiin, ne ei kuollu, ne poistuu vaan välissä. Niin joo, okei. Keskeytteko? Niin joo. Jaa, niin. Ne oli mukana tekovaiheessa kyllä. You came through. Yeah. Fine work. Of course we did. Never a doubt. Tassun. Thank you. Time for celebration. Vieläkin vähän mysteeri tuo Tassun. Well, mä oon siitä aika paljon jo selvittänyt, mä oon sille jutellut, mutta. I just need a moment. Can I talk about my Strider? Ja nykkösen. Selviää lisää. There's something you need to see. Oh. Ei kai mitään sellaista, mitä ei sovi videolle. I want you to meet Grandmaster Alice. You entered Freemark. You silenced the Cenotaph. Yes. Kyllä. With help. Right on. Strong alone, stronger together. Yes. Hey, let me show you something. We found this just inside the eastern border. Killed two of our team before we were able to put it down. No, näytä jo. What the heck? Ufoja. You've heard of them. From stories, paintings. Aliens. They're long aliens. Gone from Bastion. Mm. Oh, this could either be a single scout or the beginning of something much, much bigger. Corvus is worried that the death of the Monitor, while vital, has left us vulnerable in places we never even considered. Eli onneksi tosiaankaan tavallaan se lopupeli tähän, että. But can you keep quiet about this? Mä veikkaan, että joku DLC tulee jatkaa. Niin. Good.
toivottavasti. Ja varmaan tulee paljon DLC:tä, jos tulee DLC-tyyliä, mutta uskoisin, että tulee kuitenkin. Toki toivon, että ei tulisi, mutta niinhän nuo on niin monet pelit ja näin, että pitäähän niitä nyt lypsää rahaa, tai no ei niitä varmastikaan tarvisi, mutta... Niin. Going beyond the legacy of General Tarsis. Selvä. Ja sitten saatiin leveliä. Eiku, additional strongholds unlocked. You have access Temple of the Scar and Heart of Rage strongholds. Elikkä sen lisäksi sen... Mikä se strongholdi oli? Se oli se Fort... Ei, mikä se? Fort Tarsis. Joo, niin joo. Eiku, Tyrant. Se oli tää Tyrant Minen, se yksi stronghold. Sitä mä menisin. Mä en edes kattonut mikä äsken, niin repeatable contracts unlocked. Saadaan unlockattua paljon lisää juttuja. Grandmaster difficulty, okei. Eli pääsee vaikka jo 30 vuonna, mä oon 27. Joo. Okei. Pitäisikö mennä kokeilemaan heti sitä uutta? Niin, voitais koittaa. Sitä Temple of Scar. Niin on se stronghold, niin no joo, off-video me voidaan mennä koittaa. Mutta me voitais päättää tää video tähän, tää oli nyt tällainen. Toivottavasti, no, niille, jotka osa saattoi vähän spoilaantua, jos ei ole pelannut Anthemia tai aikoo kuitenkin hommata ja näin. En mä tiedä toisaalta loppupeleissä, kuinka paljon tuo nyt niin kuin sillä lailla spoilas. Jotenkin mä osasin ainakin olettaa aika paljon, että toi tulee olemaan jossain kohtaa tuommoinen päävihu, toi monitori esimerkiksi ja näin, mutta Joo, mutta isoimmat tarinankäänteet on niin kuin jäänyt pois. Niin. Streamin aikana. Niin no. Että joo, näin kuviin näihin tunnelmiin me kiitetään. Kuitetaan, vaikka moi, Marjes. Piu. Hei.